We are at the Helsinki Airport. We're testing the face recognition technology. Passengers are asked to register themselves using the Android app we developed for this purpose. They are going to register 3 images of themselves, which is going to be turned to untraceable biometric IDs. And then they are going to walk down this way, end up in front of the check-in desk, and have themselves recognized. Kyllä mä käyttäisin, joo. Mä koen sen tosi näppäränä, että sit kun sä oot siihen rekisteröitynyt ja jatkossa näin, niin kyllähän se tosi paljon nopeuttaa ja tosi siistiä. Joo. Ja ettei tarvitse paperit antaa. Kaikki mikä helpottaa tässä vaiheessa, niin on aina odotusajasta pois. Hyvä, kiitos. Kiitos.